kärkiajasta. Ja nyt on kyllä Juan Cruz Alvarezin aika siellä hätää kärsimässä. Pike menee kyllä todella hyvin nyt tällä hetkellä. Menee erittäin hyvin. Ja heti ensimmäisellä kierroksella, hän on lähtenyt lämmittelykierroksen jälkeen heti nopeille kierroksille. Ja se vaan niin on, että se on se ensimmäinen kierros, kun tämän ratkaisee. Ja nousee korkealle, mutta ei nouse aivan niin ohi. Juan Cruz Alvarezin menee kakkoseksi. Viimeinen sektori pieleen. Vajaa 20.